Mä en pölöstä tänne silmälasiin. Nyt ollaan täällä Turun satamassa. Laiva odottaa siellä. Tuolla taustalla näkyy sitten tuo Siljan laiva. Näkyisiköhän mä siinä kuvassa? Näkö? Joo, näyttää. Tässä on vähän murheita ollut nyt Porista, kun tultiin tänne Turun satamaan, niin heti kun mentiin valtatielle piilavan jälkeen, niin jänis jäi oikein takapyörälle. No sitten kun tultiin tähän satamaan, niin ruvettiin katsomaan, niin toinen kamera on kadonnut tuolta hanskalokerosta. Että se nyt on utopia, onko se jäänyt kotiin vai onko se joku nyys? Tuolta saatiin tuolta huoltoasemalta nyt aivan tankit täyteen bensaa, että sitä on nyt sitten 100 litraa ja toivon mukaan siellä päästäis sitten tuonne Saksaan, mutta en oo ihan varma. Katsotaan, että voisi sitä Turun linnaakin näyttää tuosta. Älä mua näy. Älä naura. Missä se on? Ihan kun... Kai se on Turun. Tuossahan se on. Tuollahan se on. Kato, voiko sitä zoomata? Missä se zoom on? Tuolla. Ei se. No kyllä se vähän zoomautuu sieltä Turinlinna. Noin. Laitetaan takas vaan laaja kulmalle. Sellainen tää eka pätkä nyt, että toivottavasti lähtis tää homma sujuu vähän paremmin. Ja nyt on päästy hystiin ja ajattelin vähän kuvata tän näköistä täällä nyt on. On mukavan näköinen hytti ja televisiokin tuolla jossain on. Ja tässä meni tätä aikaa tuossa satamassa. Auto saatiin ihan ensimmäiseksi sinne kyllä. Ihan ensimmäiseksi saatiin auto tuonne. Kokeile tätä zoomata. No. Tuossa tota satama näkymää. Ikkunan läpi tosi ikkuna on likainen. Ja tästähän tätä tuli tätä muistoa sitten tästäkin paikasta. Anne peläilee siellä, kattelee vaatteita. Kohta lähdetään aamukahville tonne. Ja sitten kun ollaan vaan pari tuntia nukuttu, niin kyllä se unikin maistaa tässä. Ja kello 15 on sitten seisova pöytä tuolla. Täytyy mennä herkuttelemaan sinne. No siinäpä tän kerran otos. Perinteiset aamukahvit täällä Grennassa.
Raheusin linnalla. Anne vetää sämpylää, minä tuolla sen makeen roissanterin, suklaa roissanterin. Vähän ympärille, minkälaista täällä on. No niin. Hyvin nukuttiin yö tuossa autossa ja kello on nyt jo siinä 12 paikkoilla lähestyy. Täytyy mennä siirtyä tuo ulos kuvaamaan vielä. No nyt ollaan täällä Grennassa, tuo Raehusin linna näkyykin tuolla taustalla. Tää vakio paikkoja, missä ollaan aina. Yöllä tultiin tähän, se oli siinä 12. Tässä on hyvä olla, kun on ravintolat lähellä. Eilinen matka tänne Tukholmasta 300 kilometriä sujuu oikein hyvin. Ihme kyllä, niin oli meikäläiselläkin myötä tuuli ajella. Ja siitä kyllä tulee jo huomattava sitten polttoaineen säästö. Nyt ollaan lähdössä kohti Helsingborgia, siellä laivalla yli Tanskaan. Ja ajatteltiin mennä sinne Kare Blixenin museon kotitalon puistoa kävelemään. Se on nätti puisto siellä. Että sellainen päivitys tässä tällä kertaa ja palataan siellä sitten astialle taas. Elikkä